Tänään Verstaan kokeellisessa keittiössä me tehdään vähän semmoista niin kuin entisöinti, kunnostus, restaurointi, antiikkivahaa. Tehdään semmoista käsittelyvahaa. Se on oikeasti aika simppeli. Ja tämä on itse asiassa tosi helppo tehdä. Tähän me tarvitaan mehiläisvahaa jossain muodossa, ei ole väliä missä muodossa. Ja sitten me tarvitaan tämmöinen, tai joku semmoinen millä kynttilöitä, tiettekö, sulatetaan sitä kynttilävahaa. Tai joku semmoinen kulho. Maksaa muutaman euron ja näitä saa sitten mehiläisvahaa, no ainakin jostain käsityökaupoista. Me otetaan tänne ensin klunssi mehiläisvahaa ja me tehdään tämä suurin piirtein samassa suhteessa, kun me tehdään se T7 Danish Oil, eli 30-30-30 ja me tarvitaan tähän keitettyä pellavöljyä, laitetaan tätä 30%. No kuvitellaan nyt, että tuo on niinku, tai en tiedä mikä tuo oikein määrä tuolle on, mutta laitetaan nyt 30%. Tätä kaikkia on saman verran. Ja sitten me laitetaan tänne pieni tippa tärpättiä. Tarkemmin otettuja 30%. Ja näin. Eli tuon tarkoitus tämän pellavöljyn on hoitaa sitä puuta ja imeytyä sinne ja toitua sitten sitä, että se kuivuu nopsaan, se levittyy helpommin ja se imeytyy siihen puuhun paremmin tuon tärpätin. Ja sitten tämä on se mehiläisvaha, mikä sitten suojaa sitä puuta. Tämä on myöskin semmoinen, että me voidaan tätä sävyttää. Mä tein itselleni tämmöisen sävytetyn versionkin, mutta ehkä tämä on helpoin lähteä tällä. Jos me halutaan tehdä se sävytetty versio, niin sitten me laitetaan siihen ainoastaan lisäksi tiikkisävyä tai jotain muuta sävyä ja se toimii ihan sillain. Mutta mä itse, mä tykkään laittaa sitä sillain niin kuin ihan tipan sikäli mikäli, mutta tehdään nyt se ihan perusversio. Ja sitten me laitetaan tää 3 tai 2 ja annetaan siinä rauhassa sulaa tuon mehiläisvahan ja sitten sekoitellaan sitä välillä. Ja sitten kun se on sula, niin sen jälkeen otetaan tämmönen pieni purkki, mä ostan näitä sinellistä ja sitten kaadetaan se sinne purkkiin, laitetaan jääkaappiin ja vähän ajan päästä se pitäisi toimia. Annetaan tämä ensin rauhassa sulaa ja katsotaan mitä sitten tehdään. Ja tää toimii ehkä parhaiten semmosiin niin kuin, ei voi käyttää ihan restaurointiöljyn tapaan, että ei niin hyvin imeydy sinne, ettei semmoista niin kuin pintaa, koska tässähän ei ole lakkaa mitään, vaan tässä on vaan se niin kuin vaha. Tää tekee semmoisen niin kuin samettisen pinnan, mutta sanotaan, että jos sulla on kuivunutta puuta, semmoiseen kuivuneeseen puuhun, tai semmoiseen niin kuin kuivahtaneeseen, niin semmoiseen tämä tekee tosi hyvän jäljen, että se tummentaa sen ja tekee semmoisen silkkisen pinnan. Valmistetaan toi ensin, laitetaan se vähäksi aikaa pakastimeen ja sitten mennään tuonne toiselle puolelle testailemaan. Mulla on siellä yksi semmoinen kaappi, mikä on niin kuin kuivahtanut, mutta sanotaanko, että tämä ei korvaa restaurointiöljyä, mutta tämä pelastaa helposti semmoiset niin kuin kuivahtaneet versiot. Ja näitähän on siis antiikkivahoja ja kaikkea muita tämmöisiä kaupat väärällään, mutta jos on yhtään T7 henkeä, niin tämä on aika helppo tehdä myöskin itse. Sitten kun tämä mämmi on kokonaan sulanut, niin sitten me vaan kaadetaan se tonne. Ja tämän tosiaan tätä, niin kuin sanotaan, sitä kovuutta voi säätää tällä mehiläisvahalla. Sillä että se ei jää liian löysäksi, vaan se on semmoista just sopivaa. Mutta siihen voi periaatteessa, sitä voi sulattaa uudestaankin ja sitten laittaa siihen lisää mehiläisvahaa. Mutta joo, se on tietysti jokaisella makuasia. Mä luulen, että tässä nyt on ehkä vähän liikaa nestettä, että se ei välttämättä ole ihan sellaista niin kuin kivikovaa, mutta se on kuitenkin niin kuin levitettävää. Ja sitten kaadetaan se vaan tonne töttöröön ja annetaan sen, mitä nyt sanotaan, puolisen tuntia antaisi olla ja sen jälkeen se pitäisi sitten olla valmista käyttää. Ehkä kun lasipurkki olisi vähän terhakkaampi, niin se ei lähti sulaan, mutta ei tietysti tääkään lähde sulaan, koska se on menossa saman tien tuonne jääkaappiin tai pakastimeen. Ja sitten se mämmi pitäisi näyttää tältä. Ja tosiaan sillä mehiläisvahalla voi sääntää sen suhdetta, että kuinka jämäkkää se haluaa. Tää nyt on tämmöistä niinku jämäkkää, mutta kuitenkin levitettävää. Ja sitten me lähdetään testaamaan tätä
Tuutte vähän lähemmäs, niin näette, miten se vaikuttaa tuohon. Tuossa on meidän aika tuommoinen kuiva kohta, ja vedetään tätäkin. Näihin välttämättä kaikkiin se ei vaikuta, mutta kyllä se niin parantaa tilannetta, mutta tämä on ehkä se kaikista herkullisin, mikä tämä toimii parhaiten. Mikä? Niin kuin näkyy, niin se toimii itse asiassa aika hyvin. Siinä tulee semmoinen niin kuin samettinen jälki, mutta sitten se samalla ottaa ton kaiken kuivuuden sitä pinnasta pois. Monesti näissä puukalusteissa on just se ongelma, että kun ne pääsee kuivahtamaan, niin se on se draaman kaari. No tässä näkyy nyt hyvin tää ero. Ei se itse asiassa näy. Nyt näkyy. Eli tässä näkyy tää ero näiden kahden välillä. Testataan se vielä sitten tähän. Onko tähän mitään vaikutusta? Menette vähän kauemmas. Joo, kyllä se siihenkin vaikuttaa. Se ottaa noin kuivat tuolta pohjalta pois ja tekee siihen ihan tommosen siistin näköisen pinnan. Tähän levittämiseen niin melkein tää sieni tai joku muu tämmönen vastaava toimii aika hyvin. Mutta ei ole samanlainen kuin restaurointiöljy. Ettei ihan samalla tavalla pelasta, mutta aika hyvää jälkeä sen näyttäisi joka tapauksessa tekevä. Näin. Tässä on ero tehdyn ja ei tehdyn puolen välillä. Tehty, ei tehty. Ja nämä on ehkä ne parhaat paikat, nämä tämmöiset, missä näkyy, miten se vaikuttaa tuohon puuhun. Näin. Ei ole mikään kovin monimutkainen tehtävä ja tää on ehkä semmonen niin kuin kuivaan puulle. No tossa nyt näkyy hyvin esimerkki, mitä se tekee. Ei pelasta kaikkea, mutta on tiettyjä asioita, mikä tää toimii tosi hyvin. Ja en käyttäisi myöskään semmoisena niin kuin viimeisenä pintana, vaan ehkä enemmänkin semmoisen, kun haluaa huoltaa kalusteita, niin semmoiseen käyttöön. Et sitten jos haluaa uutta pintaa, niin sitten sellakkalakka tai sitten näitä Danish-oilia tai jotain muuta, että se pinta on oikeasti kestävä, top-oilia tai jotain muuta. Mutta on tämmöiseen niin kuin huoltamiseen, tämä toimii ihan hyvin. Kyllä, tämmöinen on T7 puunkäsittely antiikki T7 Danish Oil paha.